No niin, eli tänään meillä on unbox ja review video tämmöisestä kuin Baby Desert Eagle CO2 pistooli. Eli laitetaan lipas täyteen ja CO2 sisään ja ammutaan. Eli no niin, nyt ammutaan. Kuulii lippaas, CO2 kapseli on sisään. Laitetaan sisään ja koitetaan ampua. Hui sairas, tää lähtee kovaa. No niin, tuossa kuvaa mun ampumista. Kuvaa tuota tolppaa tuolla. Ihan mise. Ei, saaks mä ampua? Niin varmistin löytyy tosta. Siis tosta löytyy varmistin. Pois päältä. Nyt ei aukea. Saaks mä ampua kerran? Oho. Saanko ampua kerran? Okei, varmistimulla ei kannata painaa liivasen. Saaks mä ampua? Ups. No niin, ota varmistin pois. Ota varmistin pois. Aa, Sen niinku ylös. okei. On tiukka. No ei oo tiukka, kun painaisi oikein. No niin. Mitä ihme? Eikö raskas? No mitä? Oikein, niin ottahan te sen kanssa nyt varovaisesti. Joten kokonaisuudessaan tosi hyvä ase. Lipas on 15 ammuksen lipas ja olen ehkä sanonut tämän aiemmin. Ja ampuu 105 metriä sekunnissa. Tulen käyttämään lisää. Tässä on pieni reili, että jos haluaa laittaa jotain lamppua tai lasertähtäintä, niin senkin onnistuu. Tulen käyttämään siis. Ja nyt pieni sneak peekiin. Airsoft-leiri on tulossa, eli sieltä voitte odottaa maideita, jossa on mukana Airsoft gameplaytä. Kyllä, tämä on sen mukana siellä kanssa. Mun sniperin kanssa. Joo. Se olisi Jukke tässä nytten. Moro.